Moi! Mä oon tikisvalmentaja Tommi Jalomäki ja tässä videossa käydään läpi leovedon oikeaoppinen suoritustekniikka. Leoveto on liikkeenä monille hyvinkin raskas. Se vaatii voimaa erityisesti ylävartalon vetäviltä lihaksilta. Homma lähtee liikkeelle sillä, että roikutaan vapaassa roikunnassa tangossa. Lähdetään vetää itsemme ylös siten, että kyynär ja olkanivel liikkuu samanaikaisesti. Vedetään itsemme niin ylös, että leuan kärki ylittää tangon sekä pysty- että vaakasuunnassa. Tämän jälkeen palataan siihen vapaaseen roikuntaan kontrolloidusti. Jos sulla on semmonen tilanne, että sä et saa ensimmäistäkään leuanvetoa tehtyä, niin tässä on muutama liike, joiden avulla sä voit saada sen ensimmäisen leuanvedon tehtyä. Ensimmäinen liike on lapojen aktivointi tangossa roikkuen. Tässä liikkeessä on tarkoitus viedä lapoja alaspäin, mutta kuitenkin, että kädet pysyy suorana. Toinen liike on eksentrinen leuanveto. Ja tässä liikkeessä on tarkoitus, että mennään ylös siten, että käytetään mahdollisimman vähän energiaa. Eli voidaan esimerkiksi hypätä sinne ylös ja tullaan alas kontrolloidusti niin hitaasti, kun vaan pystyy jarruttaen. Kolmas liike, meillä on kulmasoutu kehon painolla. Tässä liikkeessä otetaan itselle sopiva kulma siihen liikkeeseen. Mitä pystymässä sä oot, sitä helpompi tää liike on. Tän jälkeen, kun oot löytänyt sen oikein kulman, lähdetään vetää itseä ylös kohti tankoa ja palataan hallitusti takas siihen aloitusasentoon. Toivottavasti sait jotain hyötyä tästä videosta. Jos sua kiinnostaa leoveto enemmän, niin Tikikseen löytyy leovetovalmennus, jossa mä toimin päävalmentajana. Tutustu valmennukseen video alapuolella olevasta linkistä. Tästä kaikki tällä kertaa. Palataan asiaan. Moi!